Viime viikolla kuulimme teidän hahmoistanne ja nyt haluamme kuulla vähän teistä. Ja teemme sen siten, että tämän illan tulikokeessa kerromme vertauskuvin siitä niin sanotusta ensimmäisestä kerrasta. Miksi sä mua tuijotat sieltä koko ajan pelkästään? Mä yritin muistella omaa ensimmäistä kertaa. No varmaan olitko paikalla. Mutta lauantai-ilta ennen 9 teemme sen vertauskuvin. Ymmärrätkö, mitä tarkoittaa vertauskuvat? Minä. Niin, kiertoilmaisut. Haluaisiko joku avata kiertoilmaisua Kristalle? Jukka, tää voi olla virhe, mutta ole hyvä. Niin, Jaska varmaan tarkoittaa sitä, että kerrotaan niinku siitä, että vaikka rankkihodarin väliin tai piparitaikinan paukuttaminen tai jotain vastaavaa sellaista. Hyvä. No, tää oli virhe, mä arvasin sen. Kiitos, Juki. Krista, oletko ymmärtänyt, mitä rohkeampi, henkilökohtaisempi ja avoimempi tämä kertomus on, niin sen lähempänä immuniteettia olet. Oletko valmis? Krista, ensimmäinen kerta, ole hyvä. Kiitos Jukille tästä. Leivontaa soukassa. Soukan tyyliin. Piparitaikinani oli vielä raaka ja kylmä eikä vielä kohonnut kertaakaan, mutta kokki oli ei itsekään mikään masterchef, eikä hänellä oli kokemusta toki piirakan koulinnasta, ja kaulimensa kanssa hän tuli ja uuni oli lämmin ja sinne tyrkättiin vielä. Krista! Äidille terveisiä. Kiitos paljon, kun jaoit tämän tarinan meidän kanssamme, mutta eihän tuliko, että tämmönen voi olla. Tämä oli vitsi. Et ole tosissas. Eihän kukaan nyt suorassa lähetyksellä miljoona yleisölle avautumaan tuolla lailla. Mä vihaan! Minä aina.